kitara soi. Se kitara soi, se kitara soi. No haloo, puhelimessa! Onko se Pertti pukaava siellä? No puuttuko ne tiellä? Haloo! Joo, sehän on torstaaki. It's Thursday. Kävin tuossa sillä työkkärissä ja siinähän on semmonen haastattelu, niin nyt on mielenkiintoinen nimittäin, niin ajatelkeepa tätä, niin niillä on ollut tarjota mulle mehtätöitä, joita minä olen tehnyt ennen, niin ja johonka minä olisin suostunut. Ja palakkakin olisi ollut ihan hyvää, niin se äijä puhuu vaan, niin se haastattelija puhuu vaan koko ajan pottukoirasta ja pottukoirakuviosta. Ja sitten se sanoo lopulta, että no ei sinun tähän kannata kyllä eikä mennä, että no sitä jaa, mutta eikä kannat. No sitä no eikä, siinä sitten laitetaan rastin ruuttuun ja lähdetään kotiin, niin sitä minä olen ihmetellyt, kun sitä aina multahan tätä kyselty paljon, että eikö ne patista sinua ja näin poispäin, niin en minä tiedä mistä se johtuu, mutta ei ne kyllä pakota töihin. Niin kuin nyt ne sanoo, että tämmöistä olisi tarjolla, mutta ei sitä kannata ehkä sitten kämmään. En minä tiedä sitten johtuuko se siitä, kun minä haen aina töihin ja minä näytän niille aina sähköpostissakin, että olen hakenut ja laittanut viestiä näin, että onko ne tulla työkkärissä sitten vittumaisia semmosille, jotka ei hae sitten ollenkaan mihinkään, jotka on ihan totaali kieltäytyjiä. Että ei ne kyllä tosiaankaan patista mihinkään. Tiedä YouTubessakin, kun silloin täällä aina itkijätä on, että menee töihin ja mikset menee töihin ja vittu, niin ihan turha se on itke. Kyllä tässä töitä haetta ja suostuvaisia olla, mutta vittu jos eivät, mutta ei sille maha mitään, että jos sinä ne tarjoaa sulle ja sinä suostut ja ne sanokin, että eipä tarvi, niin vittu minkäs minä tiedän. Sekin on just mielenkiintoista, että miten paljon ihmisiä niin kuin kiinnostaa nimenomaan muiden asiat. Vittu. Multakin järjestään kysyttä. Joku mulle ruppee juttelemaan, niin se jossain vaiheessa multa kysyy, että paljonko sinä saat rahaa YouTubesta. Varsin niin ne YouTube-rahat, niin kyllä vittu ne kiinnostaa. Paljonko saat? Paljonko saat vittu rahaa? Saanpa sitten vittu satasen tai saanpa miljoonan, niin ei kuulu vittuakaan kellekään. Enkä minä niitä sano paljonko minä sua. Joillekin minä saatan heitteen vai jotta. Saanpa tuon verran, mutta ikinä minä en tottuta kerro. En vittu YouTubea enkä varsinkaan mihinkään muuallekaan. Ne on minun omia juttuja. On reenit tuos pulukassa ja lähdetään köpsyttelemään taas kotia kohti. On kyllä mukavia tämmöset keväiset ilmat. Aurinko paistaa ja näin poispäin. Ja vaikka nyt ei mehtä töihin päästy, niin pottuhan nauttii pienistä jutuista tässä elämässä, että tärkeimmät asiat on, että A. ei joudu linnaa. Ja B. saapi pillua. Ja C. ei tule sukupuolitautia, niin kuin esimerkiksi HIV. Voisi polkupyörän nyt tuon mökillä tänne, että en tiedä, joutuu sitä viksailemaan yhtä. Kyllähän se viime kesänä taas vähän damaakkeen otto stuntpaikki. Tuli pitkin pusikota pyörittyä sille, niin kyllähän tuolla alkaisi pikkuhiljaa pyöräilykelit olemaan. Tiet alkaa sulamaan ja näin. Luosuapin joku jos haluaa, niin 25 eurolla vie vittu. Siinä on elokuvia ja sarjoja. Siinä on melkoinen läjä niitä kyllä. Tuolla on joku vittu Xbox.
Xboxin pelikki. NHL 10. Tänne saa 20 vielä ja ollaan tosiaan vielä vittu. Tai muuten minä vien ne vittu kellariin ja näin poispäin. Vaikka Facebookissa laittelen viestiä sitten jos kiinnostaa. Mihinkä minä en niitä ruppe lähettelemään, vaan näin vai. Jos joku käy hakemassa, niin silloin onnistuu. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.